Lasten median käyttö ja mediakasvatukseen liittyvät teemat on niitä asioita, jotka pohdituttaa sekä siellä päiväkodeissa ja kouluissa, että myös kotona. Usein ne on sellaisia teemoja, että samanlaiset asiat mietityttää niin kasvatuksen ammattilaisia kuin vanhempiakin. Vanhempainliitossa ajatellaan niin, että mediakasvatuksessa se yhteistyön tekeminen on todella tärkeää. On tärkeää, että koulu tai päiväkoti mahdollistaa vanhempien keskustelun mediakasvatusteemoihin liittyen, mutta toisaalta myös niin, että päiväkodin ja koulun ammattilaiset ovat käytössä niissä keskusteluissa ja mukana niissä keskusteluissa, joita aiheen tiimoilta käydään. Teemat, jotka vanhempia pohdituttaa, on tietenkin median käyttö, se aika ja toisaalta ne sisällöt, mitä lapset siellä omissa somemaailmoissa ja pelimaailmoissaan näkevät. Ja on tärkeää, että vanhempien kesken käydään keskustelua ja viesti niistä nuorten ja lasten maailmassa tapahtuvista asioista kulkee perheestä toiseen, niin että vanhemmat tietää, että minkälaiset asiat siellä nuorten ja lasten maailmassa parhaillaan on menossa. Niin, että vanhemmat voivat myös käydä yhteistä keskustelua siitä, että miten juuri tässä meidän yhteisössä niihin teemoihin ja asioihin ja ilmiöihin suhtaudutaan. Halutaanko jotenkin tehdä yhteisiä pelisääntöjä tai käydä yhdessä keskustelua lasten kanssa siitä heidän näkemistään ja kokemistaan asioista. Ja toisaalta myös niin, että jos koulun puolella tai päiväkodin puolella huomataan, että lasten ja nuorten keskuudessa on jotain isoja ilmiöitä, niin koulun tai päiväkodissa myöskin tartuttaisiin niihin helposti niihin teemoihin ja kutsuttaisiin vanhempia koolle käymään niitä asioita läpi ja kerrottaisiin, että mitä koulussa tai päiväkodissa on huomattu ja havaittu. Ja Vanhempainliitossa ajatellaan, että on tärkeää, että kaikissa päiväkodeissa ja kaikissa kouluissa tehtäisiin suurin piirtein samanlaisia asioita mediakasvatuksen suhteen. Toki niin, että ne paikalliset ja alueelliset ilmiöt näkyvät siinä mediakasvatuksessa, mitä päiväkodeissa ja koulussa tehdään. Ehkä nämä uudet mediakasvatuksen linjaukset voi tuoda siihen yhtenäisyyttä ja semmoista lisää selkänojaa myöskin päiväkotien ja koulujen mediakasvatukseen. Toisaalta on tärkeää avata niitä mediakasvatuksen linjauksia myöskin vanhemmille, niin että vanhemmat tietää, minkälaisista asioista on tarkoitus lasten ja nuorten kanssa keskustella silloin, kun mediakasvatusta tehdään. Ja toisaalta on tärkeää, että se ammattikasvattajien ja vanhempien yhteistyö on tiivistä ja vanhemmat tietävät, mitä ammattilaiset tekevät ja voivat omalla toiminnallaan tukea ammattilaisten tehtävää. Ja toisaalta sitten niin, että ammattilaiset voivat tukea sitä vanhempien omaa kasvatustehtävää. Vanhempien on tärkeää saada tietoa, ajantasaista tietoa ja faktatietoa lasten mediamaailmasta ja mediakasvatuksesta. Ja sitä tietoa voi tulla päiväkotien ja koulujen kautta, mutta myöskin monia muita kanavia pitkin. Ja on tärkeää, että se kaikista kanavista tuleva tieto olisi yhtenäistä ja faktapohjaista. Vanhempainliitossa me toivotaan päiväkodilta ja koululta rohkeutta astua askel kohti vanhempia ja ottaa niitä tärkeitä keskusteluteemoja yhdessä vanhempien kanssa esiin. Ja toisaalta halutaan kannustaa myöskin vanhempia olemaan yhteyksissä päiväkotiin ja kouluun myös silloin, kun mediakasvatukseen liittyvät teemat askarruttavat. Niin, että päiväkodin ja koulun puolellakin voidaan tarttua ajankohtaisiin teemoihin ja tukea vanhempien omaa kasvatustyötä mediakasvatukseen liittyen.